Mic at re. Hello. Mic at re. Vähän kovalla. Mä kuuntelin, että miltä ne kuulosti. Niin voinkin, mutta voinko mä laittaa tän jonnekin tänne taakse? Ei, no, ei sitten, kun... Ei sitten, ei. Hei, nyt on hyvä, eikö ookin? Vai laitatko se sieltä kovemmalle? Onko nyt hyvä? Ei ainakaan tuu kauhean myös. Ei voi. Huijatta. Lisäsitkö sä mutkin sinne? Kyllä. P. Sitten vissiin tuo speakers audio vai stereo mix. Kumpi? Onko siellä molemmat nyt? Oh. Puhuppa säkin. Hei, mä puhun. Kuuntele. Noniin. Mutta jos stereomiksi tulee speakereista sun mikki? Mitä? Jos stereomiksi tulee... Niin kun tulee äänet tosta kaiuttimista sun mikki. Tuosta kaiuttimista. Niin. Eikä tuo. Nyt jos ne tulee läpi, kun mäkin haluaisin kuulla ne musiikit. No sä saat kuulla ne siitä, ei ne nyt niin kovalla tuu. Okei. Mutta stereo mix vai speaker audio, kumman mä laitan? No nyt stereo mix vaikka. Kumpikin on sama juttu. Tän pienelle, hiljaiselle tästä on. Tän täältä tykittää tän kylpää. Tää on nerokas idea. Ne. Kunnon. Tuu kyrpä YouTube. Ei soita mulle mitään, laitan Black Ops 2 trailer. Kuuluu. Eikö niin täällä on pienellä? Annan dislikein. Laita ne kiinni kokonaan. Mitkä? Nää. Ei tästä kuulu mitään tästä. Oota. Mixer! Ai se on täällä jo päällä. Oota. Oota. Noniin. No joo. Tää on noin. Oota. Sano jollekin Kasper, että tulee tänne. Oota. Mä käyn katsoa, onko se Facebookis. Niin mä voin sanoa sille, että tuu tänne, jos ei oo, niin... Sitten mä sanon sille, että... Pasko housuus. Oho, nyt mun solasana näkyy siinä. Se on Juuli Nieminen, mä voin sanoa sille. En sano. En varmasti sano. Se on niin... Mutta eikö sä sieltä voi kuunnella? Tää on joku hyvä biisi tästä. On tää, koska tää on hyvä Osku. biisi. No. Oi. Kunnon hyvä musiikki. Mitä? Miten nämä? Wheatley the Core ei kauheasti muuta pelaa kuin Garry's-modia. Se on varmaan joku sellainen Valve-fanipoika niinku Joonas. Onko siinä sun ilme? Tällä hetkellä. Pitää ladata uudestaan tässä. Tää käynnistää koko motsilla uudestaan. Kuuluuko säkin tää musiikin? Mistä? Kuulokkeesta. Et sä kuulu, kun ne kuuluu vaan mulla. Okei, nyt se olisi niin, että... Mutta... Joo, okei.
Oota, mä haluan kuulla. Ota, ei. Tästä tulee ihan hirveetä, mä tiedän. Laita se... Eikö laita tää pauselle? Laita pauselle vielä hetkeksi video. Oota nyt, kun mä pääsen. Rauhoittu, hyvä mies. Noin. Tää on varmaan jäätävä settiä, mutta... Nyt ota... settiä vielä mitään. Niin, laita vähän pienemmälle sun headsettiä. Tältä kuulokkeesta. Onko se nyt tuolla takana? Kuuletko nyt musiikkia? Noniin, joo. Joo, mä en kuule sitä. Mä en kuule striimiä, koska sillä on äänet pois. Ota. Mutta ongelma, miten mä pystyn kuuntelemaan tätä yhtä aikaa? Ai sitä? Mitä sitä? Sitä? Mun pitää ottaa tää syli. Laita sitä muteeksi. Ai mikä mutelle? Se. Nyt jos mä laitan kuulokkeet tähän kiinni, tähän koneeseen. Peliäänet kuuluu aika hiljaa. Tai siis, no, peliäänet ja peli. Tässä on nyt. Peliäänet ja peli. Nyt se on varmaan. Mä tiedän, ota. Puhuppaa nyt jotain. Puhun paskaa. Paskaa, puhutaan paskaa, nyt puhutaan paskaa. Tällä lailla mä varmaan normaalisti puhuitin, tällä lailla. Vielä vähän kovemmalla. Mitä? Peliääni. Tai siis no, peliääniä edelleen, peliääniä. Paskin peliin. Vielä vähän kovemmalla. Mutta hyvä biisi. Mitä? Mutta... Tai siis no, peliääniä edelleen, peliääniä. Joo. Se luuppaa. Olisiko nyt tällä lailla? Olisiko se luuppas äsken? Mikä? Joo. Tää ääni. Olisiko nyt tällä lailla? Kuunteliko sä sitä striimiä? Sä et voi kuunnella sitä striimiä. Koska se nauhoittaa sitä striimiä stereomiksi. Niin, mutta ei tää pyöri vielä mihinkään. Mä kuuntelen tän striimin äänen suhteita. Tällä lailla. Olisiko se luuppas äsken? Tää ääni. Kuunteliko sä sitä striimiä? Sä et voi kuunnella sitä striimiä. No niin, nyt puhutaan ihan rauhallisesti näin tällä lailla. Nauhoittaa sitä striimiä. Ota. Kuuluuko sulla se striimi? Mä voin kuunnella. No niin, puhutaanpa nyt. Ja sano kuinka hyvin kuuluu. Pitääkö olla jonkun kovemmalla? Puhu säkin jotain. No niin, mä puhun tällä lailla näin. Onko nyt äänen ja tuon suhde hyvä? Kuuletko? Otapa. Kuuluuko sä striimi? Itse voisi laittaa pikkusen isommalle niitä meidän molemmat ääntä. Näin, onko nyt hyvä? Puhu. Ota venytä tuota isommaksi tuota Mitä? oikeasta yläkulmasta. Sitä kuvausaluetta, niin mä näen ne. Ai mitkä? Sitä. Ja sitten laita se mikseri siihen. Noin. No niin. Kyllä nää... Ota, mä kuuntelen. Ota. Saanko mä kuulla Ota. tältä? Älä kuuntele sitä. No niin. Kohta luuppaako mä kuulen täältä. Ota, meni nyt pois vaan, koska mä haluan kuulla täältä itse, koska on niin kova jätkä. Eiku... Laita se nyt pois. Mä voin antaa sulle nää kuulokkeet, niin sä voit kuunnella näillä. Ja, laitapa se nyt. Ota. No niin, eli täällä. Noniin, joo. Ota. Ehkä meitä vielä kyllä kovemmalla. Joo. Tätä ehkä enemmän. Onko tää sinä? Tää on sinä. Odotapa, mun pitää siirtää tää mikki. Tää on minä. Minä ja sinä. Eiku ootapa. Pusi.
Minä ja sinä. Noniin, minä ja sinä. Mä nyt usein tää mun systeemi. Minä, sinä. Minä, sinä. Minä, sinä. Joonas on ihan paska jätkä. Joonas on ihan paska jätkä. Kumpi on sinä? Tää. Tätä. Noniin. Nyt onko hyvä? Ei. Nyt onko hyvä? Nyt onko hyvä? Joo, ok. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Noniin, nyt ne varmaan on. Mitä? Mikä tuli? Noniin. Niin, ja Paskalaa jatkuu siitä. Aina kun mä eikö N laita kyllä vielä striimiä päälle, koska Retkulla on sellainen, että syltä bännätä jossain 5 sekuntia siellä offline. Niin, että striimi näyttää toisin. Mä laitan täällä. Nyt. Siis se kumpi näistä on nyt se pädi täällä. Tässä lattialla. Oota, mutta kun tää on ihan perseestä. Ai mikä? Tää laatu. Mikä laatu? Äänenlaatu. Ei saanut paremmaksi, jos se olisi laittanut kovemmalle, niin sun äänes kuulostaa. Ja about sillä lailla. Kuunnellaanpa nyt. Eikö emme voi tätä kuunnella, kun tää Mitä sä teet? Taustamökkälä. Mä yritän katsoa sulle jotain säätimiä, jos se on sun mielestä vielä huono säätimi. Nyt on kuuluu tänne se niin klikkailuääni. Koska... Se tulee tästä varmaan. Se kuuluu nimittäin aika kovalla niinku tällä lailla. Ei mä sille tätä niinku pätkii. Miten? Mä en näe sitä. Mä voin käydä katsomassa. Nyt taas me... Koska olen kiva jätkä, mä voin muutenkin kuunnella, koska mä nautin paskasta. No hyi! Paska! Joo! Mikäs suhina täällä? Kumman mikestä se suhina kuuluu? Oota. Kumman mikestä se suhina kuuluu? Oota. Miten mä laitan? Kumman mikestä se suhina kuuluu? Mitä? Oota. Miten mä laitan? Kumman mikestä? Mitä? Oota. Kuuluuko sun mun mikestä suhina? En mä tiedä. Oota. Älä sä kuuntele. En kuuntelekaan. Käytä ne. Tää ei toimi ollenkaan tää sun mikki Eikö siellä. mä otin sen pois? Ei miksi? Käytä, me testataan. Kuuluuko? Mutta laita nyt käytä stereomisia vähän, että se pois päältä. Ai niinku näin. Noniin. Joo. Na. La. Joo. Ja. Onko nyt hyvä? Mulla. Hyvä. Onko hyvä? Kuuluuko suhinaa mulla? Ei mä laitapa nyt stereomiksi. Eikö laitapa nyt? Stereomiksi. Eikö nyt älä laiteta. No. Joo. Viip. Mitä sä teet? Jos mä painan tätä, niin mä kuulen sen itseni näin tällä lailla. Joo.
Miksi mä painan? Mitä siitä tapahtuu? Koska sitten se jää se ääni kiertämään ja siitä se suhina aiheutuu. Ehkä. No ei äänen tarvi jää kiertää, jos tää laitetaan pois täältä. Näin. Eikö tää on muutenkin pausalla? Mä otan tosta äänet pois. Ja tästä äänet pois. Katsotaan hetki, missä sä pois sitä. Progasteri.